Ratkaise yhtälöpari algebrallisesti. Tarkoittaa siis sitä, että täytyy tehdä laskutoimitukset, joista saadaan oikea vastaus. Algebrallisia ratkaisutapoja on kaksi, sijoituskeino ja yhteenlaskukeino. Tämän videon aiheena on sijoituskeino. Sana algebra tulee arabian kielen sanasta al-jabr, joka tarkoittaa ohjeita, miten tasapainotetaan yhtälö. Esimerkki 1. Ratkaise sijoituskeinolla yhtälöpari y on yhtä paljon kuin 2x ja y on yhtä paljon kuin miinus x plus 3. Otetaan käsittelyyn alempi yhtälö. Kirjoitetaan se uudestaan paikkaan, jossa on tilaa. Y on miinus x plus 3. Laitetaan yn paikalle 2x. Siis miten niin laitetaan yn paikalle? Minne paikalle? No tänne paikalle, yhtäsuuruusmerkin vasemmalle puolelle. Kirjoita seuraavalle riville siihen kohtaan 2x. Mistä keksin, että 2x? No ylemmästä yhtälöstä, jossa sanotaan, että y on yhtä paljon kuin 2x. Ne ovat keskenään vaihtokelpoiset. Kirjoitetaan vasemmalle puolelle 2x ja pidetään oikea puoli aivan täysin samanlaisena. Oikealta puolelta pitäisi nyt saada miinus x pois. Se onnistuu, kun lisätään molemmille puolille x. Nyt oikealla puolella miinus x ja plus x kumoavat toisensa. Jäljelle jää vasemmalle puolelle 3x ja oikealle puolelle pelkästään luku 3. Jaetaan molemmat puolet 3, niin saadaan vastauksena, että x on yhtä paljon kuin 1. Tässä on nyt puolet oikeasta vastauksesta. X on 1, mutta y:tä ei vielä tiedetä. Täytyy siis jatkaa laskemista. Ollaan vasta puolivälissä. Ratkaisuksi pitäisi saada jotain sellaista, että x on yhtä paljon kuin 1 ja y on yhtä paljon kuin jotain. Jatketaan tällä tiedolla eteenpäin. Hyödynnetään x:n arvoksi saatua ykköstä. Valitse jompikumpi yhtälöistä. Aivan sama kumpi. Valitse se, joka näyttää helpommalta. Minusta 2 kertaa x näytti helpommalta, joten valitsin sen. Tähän yhtälöön on tarkoitus laittaa x:n paikalle 1. Eli siis pidetään mukana 2 ja kertomerkki, mutta x:n tilalle laitetaan luku 1. Y on yhtä paljon kuin 2 kertaa 1. Y on siis 2. Nyt meillä on vastaus valmiina. X on 1 ja Y on 2. Voit tarkistaa tämän vastauksen, kun vertaat aikaisempiin muistiinpanoihin, jossa tämä yhtälöpari ratkaistiin piirtämällä. Otetaan toinen esimerkki. Ratkaise sijoituskeinolla yhtälöpari y on yhtä paljon kuin x miinus 2 ja y plus x on yhtä paljon kuin 4. Otetaan alempi yhtälö tarkasteluun, eli siis y plus x on yhtä paljon kuin 4. Nyt käytetään matematiikan oikeaa virallista kieltä, eli sijoitetaan yn paikalle x miinus 2. Siis tähän kohtaan yhtälössä ei tule enää y-kirjainta, vaan siihen tulee x miinus 2. Kaikki muu pysyy täysin samana. Nyt 2 muuttujan yhtälö on muuttunut 1 muuttujan yhtälöksi. Siellä on vain x-kirjaimia ja numeroita. Nyt se on mahdollista ratkaista. Jatketaan eteenpäin, yhdistetään x:t keskenään ja numerot keskenään. Miinus 2 pitää saada pois vasemmalta puolelta, joten lisätään molemmille puolille 2. Miinus 2 ja plus 2 kumoavat toisensa. Jäljelle jää 2x on yhtä paljon kuin 6. Jaetaan kaikki 2, jotta saadaan tietää, kuinka paljon on x. Tässä yhtälössä oikea vastaus on, että x on 3. Taas ollaan puolivälissä. Oikeaan vastaukseen tarvitaan x:n ja y:n molempien arvot. X tiedetään, y täytyy vielä selvittää. Jatketaan eteenpäin sillä tiedolla,
että x:n paikalle kuuluu luku 3. Taas valitse se yhtälö, joka näyttää helpommalta. Saat saman vastauksen joka tapauksessa. Minusta ylempi yhtälö näyttää helpommalta, joten valitsin yhtälön y on yhtä paljon kuin x miinus 2. Sijoita x:n paikalle 3, eli siis tähän kohtaan tulee seuraavalla rivillä luku 3. Y on yhtä paljon kuin 3 miinus 2. Y on siis 1, ja nyt meillä on vastaus valmiina. X on 3 ja Y on 1. Tämä täytyy vielä tarkistaa, että ratkaisu varmasti toimii molemmissa yhtälöissä. Ylemmässä yhtälössä se ainakin toimii, ja alemmassa yhtälössä toimii myös. Tämä on siis yhtälöparin oikea ratkaisu.